Moi kaikille! Tervetuloa jälleen yhden höpöttelyvideon pariin ja tervetuloa myöskin videoon, jossa mä hikoilen taas runsaasti, koska huolimatta siitä, että on syyskuun alku, niin täällä on jotain 25 astetta lämmintä. Tämä ei ole normaalia ja haluaisin tehdä valituksen tästä jonnekin, mutta joudumme nyt tyytymään näihin olosuhteisiin. Tällä kertaa aiheena on pitkästä aikaa ruoka. Mä tein tossa, en edes muista kuinka monta vuotta sitten, mutta siitä on jo useampi vuosi, kun mä tein tänne kanavalle semmoisen videon, jossa mä kerroin mun sen aikaisesta opiskelijan ruokabudjetista, mitä mä silloin söin, miten mä kulutin rahaa ruokaan ja mitä vinkkejä mulla silloin oli ruoan niin kuin hinnassa säästämiseen ja myöskin jätteen määrän vähentämiseen ja muuhun tämmöiseen yleiseen ekologisuuteen. Nyt kun aikaa on kulunut jonkin verran ja mun elämäntilanne on muuttunut, mä en ole enää opiskelija, niin tässä tilanteessa olisi ehkä ihan hyvä päivittää, että miten mun ruokailu- ja ruokaostostottumukset on tässä välissä muuttunut. Spoiler, ne ei ole ihan valtavasti muuttuneet, en ole keikauttanut koko elämäntapani aivan ylösalaisin, mutta jotakin muutoksia on varmasti silti tapahtunut. Tällä kertaa mä lähestyin tätä aihetta vähän eri tavalla ja mä siis laskin 1 kuukauden aikana, eli siis tämän vuoden 2024 elokuun aikana kaikki mun ruokaostokset, ravintoloissa ja kahviloissa käynnit, ulkona syömiset ynnä muut, työpaikkaruokailut ja vastaavat. Ja mä laskin siis, että kuinka paljon mulla menee paitsi yleisesti ottaen rahaa ruokaan, niin myös rahaa eri ruokaryhmiin. Ja sieltä löytyy varsin kiinnostavia pointteja. Tervetuloa mukaan! Elokuun 1. päivän ruokaostokset. Välipalakekseja, koska niitä saattaa aina välillä tarvita. Hillosokeria, koska aion tehdä joko tällä tai ensi viikolla raparperihilloa. Sitten teen raparperipiirakkaa, joten sitä varten otin kaurakeviä, jauhoja ja vaniljekastiketta. Pinaattilettuja varten pinaattia, kananmunia, sitten perus ruokajuomaksi maitoa. Päärynöitä, mitä mä nykyään aina ostan, ja sitten heräteostoksena ostin 2 avomaan kurkkua, koska ne oli suhteellisen edullisia kesäherkkuja. Aivan ensimmäisessä kontekstia, eli millainen tyyppi minä olen ja minkälaisia ruokatottumuksia mulla on ylipäätänsä on. Kuten sanoin, mä käyn töissä, päivätöissä, mulla on kohtuullisen hyvä palkka ja mun ei ruokakaupassa yleensä tarvitsisi miettiä, että minkä hintaisia asiat ovat, mutta mietin silti, koska olen niin tottunut siihen senttien laskemiseen. Mutta siis, että periaatteessa mä voin ostaa ihan sitä ruokaa, mitä mua huvittaa ostaa. Mä oon tosiaan edelleen kasvissyöjä, tarkemmin sanottuna tämmönen lacto-ovo-vegetaristi, eli siis en syö lihaa, kalaa, hyönteisiä, äyriäisiä, nilviäisiä, siis kuolleita eläimiä ylipäätään, saatika niiden eläinten niin kuin eri ruumiinosia, mutta käytän silloin tällöin esimerkiksi kananmunia ja maitotuotteita, joskin pyrin mahdollisuuksien mukaan elämään suhteellisen vegaanisesti tai kasvipohjaisesti. Mä asun yksin ja mä yleisesti ottaen teen ruokaa ja käyn ruokakaupassa vain itseäni varten. Mä tykkään kokkaamisesta, mutta aina mä en välttämättä jaksa kokata, joten silloin mä turvaudun esimerkiksi valmisruokiin tai eineksiin, mutta mä yritän mahdollisuuksien mukaan pitää niin kuin kalenterissa aikaa sille, että mä ehtisin kokkailla. Tää mun laskenta näistä mun ruokaostoksista niin tehtiin siis, tai minä tein sen elokuussa, eli siis lämpimään vuoden aikaan, mikä vaikuttaa kenties jotakin yllättävästi, mutta toisaalta ihan olennaisesti siihen, että minkälaista ruokaa mä syön ja mitä mä valmistan. Esimerkiksi kesähelteillä mä en käytä uunia juurikaan tai muutenkaan tykkää syödä kuumia ruokia, eli hyvin niin kuin jääkaappi- ja pakastin ruokapainotteisesti elän kesät. Jos mä olisin laskenut nämä asiat talvella, niin varmasti tulokset olisi ollut vähän erilaisia. Mun lempiruokia tai ruokatyyppejä on, niin kuin sanoisin yleisesti ottaen, tämmöinen niin kuin aasialainen keittiö, eli siis tykkään mausteisesta ja värikkäästä ruoasta, ja tykkään myöskin ulkona käydä syömässä, niin kuin esimerkiksi kiinalaisissa, japanilaisissa ravintoloissa mahdollisuuksien mukaan, ja kotona myöskin sitten sovellan niitä reseptejä. Toki mä teen myös ihan tämmöistä perus-suomi-ruokaa, niin kuin vaikka makaronilaatikkoa tai uunijuureksia tai kasviskeittoa tai tämmöisiä aika perusjuttuja, pinaattilettuja esimerkiksi ja muuta vastaavaa, joten vähän sillä sekalaisesti, mutta jos saan itse valita, niin teen mieluiten semmoista aasialaistyyppistä ruokaa. En ole mikään huikean hyvä kokki. Koko ajan kyllä edistyn mielestäni siinä, mutta että mä en esimerkiksi osaa tehdä ruokia ilman, niin kuin, että mä katson reseptiä. Mä muistan ehkä niin kuin tyyliin 2 ruokaa ulkoa ilman reseptiä. Et joo, osaan laittaa ihan hyvää ruokaa, mutta en ole kuitenkaan mikään niin kuin huipputekijä tässä asiassa. Eikä tarvitsekaan olla, koska en ole ammattilainen, vaan ihan tavallinen kotikokki.
Elokuun 13. ruokakauppareissun saaliit, pakastemarjoja. Alennuksessa oli kauraleipää, sitten otin pellavan siemeniä, karpaloita, kuivattuja sellaisia, sitten 2 tuollaista valmispasta annosta, koska mulla ei ole nyt semmoinen olo, että jaksaisin tässä kesken viikkoa ruveta kokkaamaan, niin nämä on mun torstain ja perjantain työpaikkaruuat. Työpaikalle myös ostin sesami, näkkileipää, sitten perusmaitoa, soijajogurttia, banaaneja ja jälleen päärynöitä. Aika perusainekset. Joten siinä vähän kontekstia ja nyt päästään itse yksityiskohtiin ja kuittien pläräämiseen. Mä siis tosiaan laskin ja säästin kuititkin kaikista mun elokuun ruokaostoksista. Mä muutenkin siis tallennan kaikki, tai otan niinku kaikki paperikuitit, kun mä käyn ostoksilla, mutta tällä kertaa aivan erityisesti pidin itselläni nämä elokuun ruokaostoskuitit ja laskeskelin siitä sitten kaiken maailman asioita. Mulla meni elokuussa ruokaan rahaa yhteensä 361 euroa ja 24 eurosenttiä. Se on aika semmoinen tavanomainen määrä, mikä mulla yleensä menee. Sekin vaihtelee vähän kuukausittain, että joinakin kuukausina mä syön enemmän ulkona, joinakin taas vähemmän, mutta se on jossain siinä niinku 300-400 euron välillä yleensä se niinku kokonaismäärä, minkä mä kulutan euroissa ruokaan. Tästä 360 ja rapiasta euroista ruokakaupassa kulutin 314 euroa ja 74 senttiä, eli aivan niin kuin valtaosan. Sitten työpaikkaruokailuun mulla meni yhteensä 17,90 euroa. Söin 2 kertaa lounasta tässä kuussa työpaikalla. Ja tähän semmoinen huomautus, että mä tosiaan yleensä syön työpaikalla siis itse tekemiäni ruokia ja eväitä, että en yleensä asioi lounasruokalassa, koska siellä syöminen on aina kalliimpaa kuin itse tehtyjen ruokien syöminen, mutta aina välillä tulee sielläkin käytyä. Sitten niin kuin muuta ulkona syömistä työpaikan ulkopuolella, eli siis ravintoloissa ja kahviloissa asiointia oli nyt elokuussa 36 euroa 60 senttiä, mikä on aika vähän. Välillä mulla saattaa mennä reilu 100 euroa kuukaudessa ulkona syömiseen, mutta jälleen tämä on hyvin niin kuin kuukausikohtaista, että kun mä yleensä käyn siis niin kuin ystävien ja tuttavien kanssa syömässä ulkona, niin sitten jossain kuussa, jos ihmiset on vaikka matkoilla ja mä en näe heitä hirveän usein, niin sitten ei välttämättä just tuu käytyä ihan hirveästi ulkona syömässä, niin kuin nyt ei näköjään elokuussa tullut käytyä. Mutta tämmöisistä summista noin suurin piirtein puhutaan. 28. elokuuta ruokakauppaostokset loppuviikoksi toivottavasti soijajogurttia, aamuksi pakastemarjoja. Mä teen tällä viikolla pizzaa, joten otin tomaattimurskaa, juustoraastetta, lisää jauhoja, kinkkusuikaleita ja sitten ostin tämmöistä psylliumia, mikä toivottavasti saa ton gluteenittoman taikinan toimimaan vähän paremmin. Kasvisnakit oli alennuksessa, joten ostin varuiksi pakkaseen, herkkusieniä myös pizzaan, maitoa ja taas hedelmiä. Ja sitten myöskin töihin kokeilen tämmöisiä linssikakkuja, niin kuin riisikakkuja, mutta linssiversiona. Tällaista. Seuraavaksi mennään sitten vähän yksityiskohtaisempiin euromääriin. Nimittäin mä laskin myös niin kuin kategorioittain erilaisia ruokatuotteita, mihin mulla meni rahaa. Mulla meni ensinnäkin tässä kuussa rahaa itseni lisäksi myös sijaiskissani ruokaan ja ostin hänelle ruokaa 17 eurolla ja 67 sentillä. Joten se on niin kuin jo heti pois mun lautaselta, mutta kisu tarvitsee ruokaa, joten hänelle ostin. Sitten tässä oli alkukuusta elokuussa kansainväliset suurmarkkinat Joensuussa. Siellä mä tein kerralla paljon ruokaostoksia yhden päivän aikana. Ja siellä mulla kului 40 euroa 70 senttiä. Siitä noin 12 euroa meni lounaaseen yhdessä ruokakojussa ja loput meni sitten erilaisista kojuista ostettaviin ja kotiin vietäviin asioihin. Mä ostin esimerkiksi toffeeta, kuivattuja hedelmiä, pretzeleitä, tämmöistä kamaa. Joten siellä meni yhdessä päivässä aika iso summa rahaa. Sitten tässä on jotain semmosia niin kuin asioita, mitä mä ostan niin kuin yleensä lähes joka kerta, kun mä käyn ruokakaupassa. Esimerkiksi kauramaitoa mä ostin elokuussa melkein 20 eurolla, yhteensä 19,50 euroa. Samoin hedelmiä mä ostan ja syön, niin kuin, mä syön hedelmiä joka päivä, joten mä ostan niitä lähestulkoon joka kerta, kun mä käyn ruokakaupassa. Hedelmiin mulla meni 26,88 euroa.
Ja ne hedelmät oli siis, kuten näistä klipeistä olette kenties huomanneet, niin voittoisesti niin kuin banaaneja ja päärynöitä tässä kohtaa. Leipää ostin 10 eurolla 44 sentillä. Mä syön leipää myös päivittäin, mutta leipä ei yleensä ole hirveän kallista. Ja aika usein mä ostan leipähyllyltä niitä alennuslaputettuja tuotteita, joten sekin laskee sitä leipään menevää rahamäärää hieman. Muroja syön myös päivittäin. Muroja mä ostin tässä kuussa 6 eurolla ja 18 sentillä. Se tuntuu aika vähältä, mutta jostain syystä ei nyt tullut osteltua ihan hirveästi muroja. No sitten näitä vähän paheellisempia kategorioita. Tässä elokuussa ostin valmisruokaa ja eineksiä 21 eurolla 40 sentillä. Siinä oli tosiaan mukana pikanulleita, valmissalaattia, tällaista vastaavaa. Tämä ei ehkä ole niin kuin 20 euroa, ei ole mikään valtavan iso määrä, sillä ei ihan hirveästi valmisruokaa saa, koska einekset on välillä vähän kalliinpuoleisia, mutta se on kuitenkin semmoinen summa, mikä voisi olla myös pienempi. Ja sitten erilaisia herkkuja, sokerisia tai suolaisia herkkuja, ostin 41 eurolla 99 sentillä. Tähän kuului nyt elokuussa tähän kategoriaan siis karkkia, jäätelöä ja limua. Joten siinä ehkä niin kuin yksi suurimmista kategorioista, mihin menee rahaa. Myönnän, että olen hieman sokeriaddikti, enkä vieläkään suostu luopumaan tästä ominaisuudestani, joten lompakko saa sitten kärsiä siitä. Jäätelöä. Olen syönyt kesällä ihan hirveästi jäätelöä, enkä aio lopettaa ennen kuin tulee kunnolla syksy. Taas jäätelöä. Suklaajäätelöä. Ja teki mieli karkkeja, joten kokeilen tämmöistä. No minkälaisia johtopäätöksiä näistä summista nyt sitten olisi niin kuin vedettävissä? Mitä oppeja tästä voisi ottaa? Ensinnäkin, jos tarvitsisi säästää nopeasti niin kuin ruokakuluissa, niin toki ulkona syömisestä olisi helppo säästää. Ei vaan niin kuin kävisi ravintolassa eikä kävisi työpaikkaruokalassa, vaan ottaisi aina omat eväät ja söisi kotona. Samoin valmisruuassa voisi säästää, eli just ei turvautuisi siihen niin kuin einespuoleen, vaan tekisi ihan alusta asti ruuat itse kotona. Siinä säästäisi. Ja toki sitten ne herkut, mihin meni tosiaan se reilu 40, mutta sitten taas toisaalta mä oon niitä ihmisiä, että jos mä en niin kuin 24 tuntiin saa jotain hassua pikkuherkkua, niin mun tekee mieli kuristaa joku. Joten mä en tiedä, että olisiko se herkusta säätäminen hirveästi niin kuin yhteiskuntaa hyödyttävää välttämättä, että se saattaisi pikemminkin olla aika antisosiaalista toimintaa, jos mä rupeaisin tällä räyhäämään niin kuin sokeripuutteessani, mutta kuitenkin herkuista voisi säästää, jos olisi enemmän itsekuria. Ja sitten toki tämä, niin kuin, mitä sanoin tuossa alusta, että haluan niin kuin olla mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman vegaaninen. Ja sekin on niinku semmoinen asia, mikä niinku sitten saattaa näkyä lompakossa, koska niinku jotkut niinku kasvisvalmisteet tai vegaaniset, niinku, ei-vegaanisten tuotteiden korvikkeet saattaa olla hieman kalliita, riippuen tietysti minkälaista ruokaa tekee. Ja myöskin sitten se, että niinku miten tämä ajankäyttö, just se kokkaaminen, pitää opetella uusia reseptejä, niin se on aina hitaampaa aluksi. Mutta tätäkin yritän mahdollisuuksien mukaan edistää. No sitten lopuksi tähän muutamia semmoisia niin kuin kasvisruokailijan vinkkejä, tässä kun olen ollut jo useamman vuoden ihan kasvisruokavaliolla. Semmoisia vinkkejä, mitkä mä oon kokenut niin kuin hyviksi. Ensinnäkin se, että proteiinia on helppo saada halvalla niin kuin pavuista, linsseistä, hernekasveista, vastaavista ja sitten täysjyvästä, soijarauheesta. Kaikki nämä on hyvin halpoja ja yleensä isoissa määrissä kaupassa ostettavia tuotteita. Jos mä ostan vaikka kaupasta 1,5 kilon säkin soijarauhetta, niin se kestää mulla melkein vuoden parhaimmillaan. Toki jos käyttäisin sitä vaikka joka aterialla, niin ei se välttämättä niin paljon kestäisi, mutta kuitenkin proteiinin ei tarvitse olla kallista. Että siinähän sitä rahaa paljon menee, jos ostaa niitä ihan niin kuin vartavasten tehtyjä niin kuin kasvisproteiinituotteita, vähän niin kuin vastaavia, mitä niin kuin lihapuolella on, esimerkiksi makkaroita, pihvejä, jotain niin kuin suikaleita, tämmöistä, niin nehän on kalliita. Ja niissä on usein niin kuin nämä terveyspuolenkin asiat on vähän sillä mutta siis jos niihin pelkästään kuluttaa rahansa, niin totta kai silloin proteiinin saanti on vaikeaa ja kallista, mutta kun proteiinia voi saada hyvinkin halvalla ihan tämmöisistä arkisista herneistä, täysjyvästä, pavuista, vastaavista. Joten niitä itse hyödynnän ja suosittelen muitakin hyödyntämään. Tosiaan, kuten sanoin, niin mä tykkään siitä, että ruoka on mausteista. Tähän mausteisuuteen niin intialaisesta ja nepalilaisesta keittiöstä löytyy perinteisesti paljon todella hyviä kasvisruokareseptejä, koska siellä tämä kasvisruokaperinne on paljon niin kuin jotenkin vahvempi kuin ehkä sitten täällä Pohjolassa. Tosiaan yksi rahansäästö
jippo, mitä aina itse teen, on se, että mä ostan näitä punalaputettuja tuotteita, millä saa sen 30 tai 50% alennusta kaupasta. Just niin kuin leipien kohdalla ja muiden tämmöisten ei niin herkästi pilaantuvien asioiden kohdalla. Joten alennushaukkana kannattaa olla, jos haluaa säästää rahassa. Kaikista tästä höpötyksestä niin kun ehkä yhteenvetona sanoisin, mun pointti on se, että niin kun kasvisruokavaliolla elämisen ei tarvitse olla kallista, eikä sen tarvitse olla monimutkaista tai vaikeaa. Et se voi olla hyvinkin helppoa ja vaivatonta, ja suosittelen sitä niin kun harrastamaan, jos vaan kiinnostusta löytyy. Ehkä se on enemmän niin kun tämmöinen yhteiskunnallinen asenneongelma, että isompi osa ihmisistä ei ole kasvissyöjiä, ja siitä maalataan kuvaa vähän semmosena, että se on tosiaan vähän vaikeaa ja se vaatii jonkun niin kuin ison kynnyksen yli hyppäämistä, jos vaihtaa sekaruokavaliosta kasvisruokavalioon. Mutta mun kokemuksen mukaan se ei ole ollenkaan niin kuin vaikeaa. Mä itse tein sen niin kuin vähän asteittain sen siirtymisen kasvisruokavalioon, mutta sitten kun mä olin tehnyt sen, niin mä totesin, että ei tässä ole yhtään mitään sen vaikeampaa kuin liharuokavalio, tai niin kuin sekaruokavaliossakaan. Kun muistaa monipuolisen syömisen ja sen, että lautasella on paljon erilaisia värejä, niin sillä pärjää jo aika pitkälle. Ja toki, jos on ihan täysin vegaaninen, eikä käytä siis kananmunaa tai maitotuotteita tai mitään eläinperäistä, niin se B12-vitamiinin käyttäminen, se on toki muistettava asia. Mutta noin niin kuin muuten niin voi mennä ihan tämmöisillä perusaskelmerkeillä. Älkää tehkö asioista liian vaikeita itsellenne. Tässä oli ajatuksia mun tämänhetkisestä ruokavaliosta ja ruokaan kulutetusta rahasta, ja tosiaan esimerkkiä siitä, että kuinka paljon minä tämmöisenä tavallisena töissä käyvänä kasvissyöjänä kulutan yhdessä kuukaudessa rahaa ruokaan. Kiitos paljon, kun jaksoit kuunnella mun höpinää tänne asti ja katsoa videon tänne saakka. Jätä ihmeessä kommenttia, kerro joku kiva ruokaan liittyvä juttu, vaikka että mitä hyvää ruokaa olet syönyt viime aikoina. Minä nostan elokuulta semmoisen ihanan ruokakokemuksen, kun kävin tosiaan siellä kansainvälisellä suurmarkkinoilla Joensuussa. Siellä söin lounasta nepalilaisessa ruokahujussa ja siellä oli chilimomoa ihan törkeen hyvää. Ja toivottavasti pääsen syömään sitä sitten myöhemminkin. Seuraavassa videossa taas uudet kujeet, joten ensi kertaan. Moottoripyörä ulkona. Ja sitten taas vasta argumentti tälle on se, että onko elämä elämisen arvoista ilman herkkuja. Oma mielipiteeni on, että ei.